Moi! Tän videon nimi olis... Tän videon nimi olis... Bongo ottaa loparit. Ja älkää välittäkö, jos taustalla kuuluu jotakin. Elikäs mun uusi kanava juontaja. Mä en siis lopettanut tubettamista ennen. Niin mun uusi... mun kanavan uusi juontaja on mun uusi ystävä. Tulepas etsiin. Hän on... Minä olen Kiira. Olen uusi Petsi. Kiva. Minä olen Kiira. Niin. Ja nyt mä teenkin näitä Petsi-videoita tän kesällä. Koska tekee niin mieli. Niin. Ja mä aion tehdä vähän semmoisia videoita, missä minua saattaa näkyä aika paljon. Elikäs tää olis sitten moikka! Moikka, nyt mä jään lomalle, heippa!